Hei, tässä pieni ohje QR-koodien tekemisestä. Osaatkin varmaan jo lukea QR-koodeja, eli mobiililaitteella sinulla on sovellus, kuten tässä kuvassa QR After tai joku vastaava QR Reader-tyyppinen sovellus, jolla voi skannata näitä QR-koodeja ja sitä kautta aukaista informaatiota, eli esimerkiksi nettisivuja tai käyntikorttitietoja ynnä muuta. Mutta niiden tekeminen on ihan yhtä yksinkertaista ja kaiken lisäksi maksutonta. Ainoa pieni kulu, mikä voi tulla, on jos haluaa tehdä niitä mobiililaitteella, niin useasti nämä sovellukset, jotka pystyvät myös luomaan koodeja. Tässä kuvassa on QR After-ohjelman Pro-versio ja sen alareunassa mustassa palkissa on tämmöinen scan-puoli, niin näistä mobiiliapseista tarvitsee maksaa pari euroa. Mutta paljon käytännöllisempää ja täysin ilmaista on tehdä niitä selaimen kautta, joko mobiililaitteen selaimella tai sitten tietokoneella, jolta on usein helpompi tulostaakin näitä koodeja, ja mennä sopivalle sivustolle. Mulla on kaksi lähtökohtaa. Toinen on suomenkielinen ja tämä qr-koodit.fi. Sen etu on nimenomaan siinä, että se on suomenkielinen. Täällä valitaan ylävalikosta generaattori. Ja sen jälkeen sitten valitaan koodin tyyppi, esimerkiksi nettisivuja varten URL tai sitten käyntikortti. Jos valitsen käyntikortti, niin näkyykin saman tien, että joka tiedolla on omat kenttänsä. Kun tästä luodaan koodi, niin siitä sitten yhteystietoihin siinä lukulaitteessa ne sujahtaa saman tien oikeisiin kenttiin. Yksi huono puoli qr-koodit.fissä on, jos teen urlin, valitsen sen, niin verkko-osoitteessa tässä valmiiksi tulee jo tämä osoite HTTP. Eli jos ajatellaan, että mä kopioin jostakin selaimen osoitteesta tähän tapaan nettisivuosoitteen, niin kuten näkyy, niin tuossa verkko-osoitteessa tulee nyt sitten kaksi kertaa toi alkurakenne http://:// Eli jos tätä käyttää, niin täytyy huomata poistaa tuo jälkimmäinen näin. Ja sitten vaan luo QR-koodi. Toinen hiukan monipuolisempi osoite tämän tekemiseen on englanninkielinen QR Code Generator osoitteena the, siirretäänpäs vähän tuota kehystä, niin nyt näkyy tuo osoite the viiva qrcode-generator.com. Tämä on ehkä monipuolisin ja käyttövarmin, mitä itselle on tullut vastaan. Ja QR-koodissa nyt sitten, jos mä valitsen tyypiksi free text, niin mä voin kirjoittaa pienen tekstin vaikkapa toimintaohjeen opiskelijoille, ja sen lukemiseen ei tarvita nettiä lainkaan. Se koodi suoraan ohjautuu sitten puhelimen muistilehtiösovellukseen, ja siellä näkyy se tekstipohjainen ohje. URL eli nettisivu, tietysti jos antaa nettisivukoodin, ihan niin kuin äsken qr-koodit.fissä, niin jotta sille nettisivulle pääsee, niin silloin tarvitaan nettiyhteys. Mutta sitten taas yhteystiedot, puhelinnumero, niin ne eivät sitä vaadi, eikä myöskään tekstarin lähettäminen. Tämän tyyppinen voi olla kätevä sitten jossakin palvelupisteessä, jos ei ole miehitystä paikalla, niin tästä voi QR-koodilla suoraan esimerkiksi laittaa haluttuun numeroon valmis viestipohja, ja QR-koodia skannaamalla saa viestin aikaiseksi. Jos tuossa oikealla sitten on koodi tehty, niin tämä koodihan on sitten helppo esimerkiksi tallentaa koneelle tai tulostaa suoraan, niin sitä kautta näitä pystyy käyttämään.